Halo meikäläiset, nimi on Jon Eloks ja tervetuloa uuden videopari. Tämä video aiheena on syyskuu, Jon Eloks V Vlogs 34 kautta 50. Joo, ja alkaa lähenemään pian loppua nämä ihme juttu. Et joo. Loppukuusta voisin ehkä aloittaa, ei kun ensi viikolla, voisin ehkä aloittaa Titanickiin. Joo. Eli teen sama juttuun ja tällä tuperunilla kerran R-puksen ja mainoksilla ja vähän tasoja kerätty samalla. Ja niin. Saas nähdä, kuinka monta tubettajaa mä saan olla. Niin mainoksilla kerättyjä R-pukseja. Niin auki. Saan nähdä, mä avaan ne videolla sitten, kun mulla on Tuberun pelikanava. Nimeltä Tuberun pelivideot. Minä voisin kuunnella vaikka turmia kätilöitä, jos mä halusin, mutta en mä nyt viitti kuunnella, kun mä teen videoita. Tai sitten niin, eilen videoita. Viimeksi mä oon vlogaillut tänään kyllä, mutta milloin viimeksi mä olen vlogaillut, katsotaanpas. Hymypojat, arva, tupettaja vanhana. Ja tota, 3 tuntia sitten on, eiku 2 tuntia. Joo, 2 tuntia sitten olen viimeksi pistänyt video YouTubeen. Joo. Nyt on aika pistää jotain videoita tube-puolelle. En mä tiedä miksi joku Jonnet kysyy, että onko mulla onnelevansi. No ei ole, koska en mä tarvi onnelevansia, en mä tee siellä mitään. Että turhaan kysyä. En mä tee sillä mitään, niin miksi mulla olis? Mulla olis vähän niinku turhaa on ylivartsin, kun en tee mitään. Syynä on se, että minä en osaa käyttää sitä, enkä niin. Tee mitään sellaisia videoita, niin on turhaa. Turhaa, tota. Mutta jos umro. Tilo, kanava, Jon Vlogs. Tilo, kanava, Jon Vlogs.